Mä oon edustanut kaiken näköisiä sellaisia asioita, pasifismia. Toisaalta mä oon ollut leikkimässä pumsolta 17-vuotiaana armeessa. Se oli mulle sellainen iso leikki ja mulle Patteri Vääpeli sanoi, että Lohdi, te olette epäsotilaallisia henkilö, mitä mä oon koskaan tavannut. Mä joudun todellisiin vaikeuksiin, kun mä kättelin ja kiitin sitä siitä lauseesta. Musta isänmaallisuus ei ole tekemisissä sotimisen kanssa.